is the life I lead in this city. Hurrying to cut my teeth. I can take what I need to get by. Doesn't make it easy. The other piece of my heart moves slow. Somewhere in the great unknown. When I return from the afterglow, will you carry me like I am? Wait, hold on. Put me together, take me back where I belong. I want it all. I had a feeling. Mä teen päiväruoksi nyt riisiä ja makkarastroganoffia. Ja mä pan tuommoista juustopekoni makkaraa, sipulia, lehtikaalta ja paprikaa. Täällä on pakasteessa, mä oon laittanut paprikaa sinne. Ja sitten tuon kerman mä oon saanut ilmaiseksi Lidlistä, kun sillä kerää niitä pisteitä, niin tämä oli kerran ilmainen. Se on, onkohan se kaurakerma vissiin. Take you back to my youth. Show you what I wish I knew. My will is strong with a place to lean. Mä ripottelin päälle vähän hampun siemeniä. The other ring on my wrist is gold. Pairing with the light it holds. When I return from my skin and bone, I'm remembering the words you told me. Nyt on lauantai ja me lähdetään tässä tyttö ja minä käymään kaupassa. Melko varmasti Coopissa mennään käymään. Kiivi on loppu taas ja maito on melkein loppu ainakin. Me ollaan menossa nyt kauppaan. On mukava, justiin sopiva ilma. Näyttää 17 astetta. Ja eilen illallahan tuuli hirviästi. Ja sitten tälle päivälle tätä illaksi. Mutta mä en tiedä, oliko se ihan täällä sitten. No taas luvannut kovaa tuulta ja sajetta ja ehkä ukkostakin. Me käytiin kaupassa tuossa ja nyt mä oon tekemässä iltaruokaa. Mä poimin sisälle tosiaan tässä. Siellä oli paljon tämmöisiä valmiita härkäpapuja. Nyt me ollaan syöty iltaruokaa ja kohta alkaa TV:stä yksi ohjelma, jota minä tykkään katsoa. Se on Kunskapskanalilla. Mä oon nähnyt, kun ne näyttää uusintana niin monta noita ohjelmaa, niin olen tätäkin nähnyt aikaisemmin, mutta minusta se on niin hyvä, niin mä katson sen. Mä luulen, että se alkaa, oliko se 6:45 ehkä, en ole ihan varma. Että suunnilleen puolen tunnin päästä. Se on, no ruotsiksi se ohjelman nimi on I rymden med Brian Cox tai jotakin semmoista. Se on yksi professor Brian Cox, joka niinkö se tekee ohjelmia avaruudesta. Ja minusta se on oikein mielenkiintoista. Niin. Sen mä ajattelin katsoa tässä. Ja sitten mä ajattelin editoida yhteen tämän päivän videon. Mutta ensin mä ajattelin, mä tässä hoksasin, mä en muista, voi olla, että mä oon kertonut jo aikaisemminkin. Mutta kun joku joskus kysyy, mutta mä en muista, kyllä mä luulen, että mä oon puhunut aikaisemminkin, kertonut, että mitä eri töitä mä oon tehnyt. Kyllä mä luulen, että mä oon. Jos muista oikein, niin mä oon jo kertonut, vai? No en mä tiedä, mä ajattelin kuitenkin sen kertoa uudestaan. Mä tain panna alas tämän puheen, eikö? Nyt mulla ei oo puhelin, kun nyt mulla on tämä. No niin, nyt se menee. Täällä mä oon.
tämä Canon, mikä G7X, joku semmonen. Joo, eli kun mä kävin lukion, no ensimmäisen vuoden lukiossa mä luin, silloin luettiin niin yhdessä humanistinen ja ekonominen ja samhällsvetenskaplig, onko se joku yhteiskunnan tieto. Että mä aloitin niin humanistinen, että mä luin sen ensimmäisen vuoden. Ja sitten toinen vuosi mä hyppäsin, että mä luin sosiaalilinjan. Ja sitten mä oon jäljestäpäin käynyt kouluja ja ollut Englannissakin koulussa. Että ja sitten undersköterska, että hoitoalan kouluja on kanssa käynyt. Ja sitten korkeakoulussa nyt lukenut, mutta töistä mä ajattelin nyt puhua. Niin, oliko se lukion jälkeen? Niin, mä en muista kumpi oli ensin. Oliko se siivoustyö vai oliko se hoitotyö? Vai mulla oli yhtä aikaa ne kanssa silloin. Että mä siivosin konttoreita, toimistoja niin tehtaalla, tehtaan alueen toimistorakennuksia, toimistoita mä siivosin. Ja sitten mulla oli samalla kans hoitoalan työ, mutta sillähän mä en ollut vielä käynyt niin hoitoalan koulutuksia, että mä olin silloin niin täällä Ruotsissa sanotaan vårdbiträde. Että mutta niin se oli no mikähän se on, se oli semmoinen niin talo, jossa asuu paljon niin vanhempia ihmisiä. Äldreboende täällä sanotaan. Että semmoisilla töillä mä aloitin. Ja no hoitoalan työtähän mä oon kaikista eniten tehnyt. Mä oon eri paikoissa ollut ja yhdessä vaiheessa mä olin Tukholmassa. Milloin se oli? No siitä on yli 30 vuotta sitten kuitenkin. Siellä oli semmoinen hoitokoti, mikä oli niinku juutalaisille erikseen. Niin siinä mä olin jonkun aikaa. En mä kauan ollut siellä, kun en mä viihtynyt Tukholmassa. En yhtään viihtynyt. Minusta se tuntui ihan liian isolle. Lontookin tuntui paljon niin jotenkin, miten se sanoisi, niin lämpimämmälle. Että ihmiset oli lämpimämpiä. Se tuntui pienemmälle Lontoa, kun Lontohan enemmän niin monta pientä kylää, jotka on kasvanut niin yhteen. Mutta Tukholma tuntui kylmemmälle ja isolle. En viihtynyt ollenkaan siellä. Siellä mä olin jonkun aikaa. Mutta en kauan. Ja sitten tosiaan Lontoossahan mä olin kanssa, kun mä kävin koulua ensin Brightonissa ja sitten mä menin Lontooseen. Ja mä olin siellä. Se oli semmoinen community service volunteer. Että mä sain paikan, että mä olin töissä yhdessä, miten se sanotaan, ryhmäasunto, jossa asuu niinkö tätejä. En mä osaa selittää oikein. Jota mun työ siellä oli tehdä 2 niistä niinkö aamupalaa ja iltaruokaa. Ja sitten keskellä päivää mä olin töissä sen yhtiön tai niiden niinkö toimistossa reseptionissa istuin. Ja sitten, oliko se 2 päivää viikossa, kun se oli, niin mä kävin tekemässä työtä soppakeittiössä, niin kodittomien soppakeittiössä. Me tehtiin soppaa ja teetä ja leipää. Niin siellä sai ihmiset käydä syömässä. Että
se oli mielenkiintoista kanssa. Ja sitten mä oon siivannut hotellia. Hotellihuoneita on siivonnut eri paikassa täällä Ruotsissa. Ja mä yritän muistaa, mä en saa näitä oikean järjestyksen kuitenkaan. Mutta no rautatehtaalla mä oon ollut yhden kesän, oliko se pari kuukautta. Se oli kans mukava, kun siellähän mun vanhemmat oli töissä koko niiden työajan. Ne oli rautatehtaalla töissä. Niin minäkin olin siellä pari kuukautta sitten. Ja sitten mä oon ollut töissä makkaratehtaalla. Ja mä oon ollut töissä semmoisessa isossa kasvipuutarha firma. En mä oikein tiedä, miten mä selitän. Mutta kaikista eniten tosiaan hoitotöitä. Ja nyt nämä viimeiset on henkilökohtainen avustaja. On ne molemmat työt. Mutta hoitotöitä mä oon tehnyt monta erilaista hoitotyötä. Onkohan mä yhtään muuta. Niin kääntäjän työtä mä oon tehnyt. Ja mä oon ollut lehtikustannusyhtiö, miten se sanotaan. Että niillä oli Suomessakin, että minä sain olla Suomen osaston, hoitaa Suomen asiakkaita. Niillä oli Suomessa lehtiä. Se, jonka kanssa mä eniten olin töissä, se lehti, joka oli yksi niistä ensimmäisistä, oli Tractor Power. Se lehti niiden asiakaspalvelussa, niin se oli hirveän mukavaa. Sitten ne sai muita lehtejä kanssa sinne Suomeen. Unelmakoti ja puutarha. Oliko ne jotain muutakin vissiin? Ja sitten lentoyhtiöllä mä oon tehnyt töitä kanssa täällä. Ja sekin oli että mä otin Suomen asiakkaita siellä eniten. Otin mä Ruotsin ja Norjan ja Tanskan kanssa, mutta eniten Suomen asiakkaita. Että mä oon ollut töissä paljon, että on ottanut puheluita suomalaisilta tai Suomen asiakkaita. Se on ollut mukavaa. Olikohan ne siinä? Mä sitten jäljestäpäin aina hoksata ja mulla on unehdus sanoa se. Mä en yhtään valmistellut tätä, en kirjoittanut mitään ylös. Olisi varmaan pitänyt kirjoittaa ylös, että muistaa paremmin, mutta että mä oon tehnyt paljon eri sortista työtä ja se on minusta ollut mukavaa, kun joka työstähän oppii jotain uutta kanssa ja se on vaihtelua. Ja en mä muista mitään. En mä nyt muista. Mutta se alkaa kohta se ohjelma, mitä mä ajattelin katsoa, niin mä päätän tämän videon tälle päivälle ja nähdään sitten taas toisena päivänä. Mä en tiedä, ehkä huomenna saa nähdä. Mutta kiitos oikein paljon kun katsoit ja hyvää illan jatkoa sinulle. Hei!